Terve. Jarkko tässä. Ajattelin laittaa perjantain kunniaksi. Onko perjantai? On. Perjantain kunniaksi yhden somevideon. Mä oon tehnyt taas uuden proton täällä, tai me on tehty kavereiden kanssa. Tässä meillä on tämmönen vehje, missä vesipisarat tippuu melko lailla hitaasti. Näyttää, että ne olisi jopa paikallaan. Mutta tuosta ylhäältä, kun katsoo suuttimesta, niin kyllä sieltä vettä tulee lisää. Ja tästä kun katselee, niin siinä niitä vesipisaroita sitten on. Noi raidat, mitkä vilistää tässä videolla, niin ne... Tää kameran virkistystaajuus aiheuttaa, tai kuvanottotaajuus. Erityisesti haluaisin, että katsotte, kuinka hienosti tämä tippa lävähtää hidastettuna tuohon. Toivottavasti se näkyy myös videossa, ettei tule ylivalottunut. Sinne niitä tippuilee tasaiseen tahtiin. Semmoinen perjantai. Hyvää viikonloppua.